Näin luodaan uusi ohjekohde digialustalle. Valitaan uusi ohjekohde. Kirjoitetaan ohjekohteen nimi. Luo ohjekohde. Ohjekohteeseen voi lisätä itse käsin osioita. Tästä. Lisätä ne sinne ja tehdä alakenttiä. Tai sitten voidaan aloittaa mallista. Ja tänne on tehty peruslomakkeet kotieläintilalle ja kasvinviljelytilalle. Nyt täältä löytyy pääotsikot ja niiden alta kentät, mihin voidaan kirjoittaa ohjeita tai muita tietoja tilasta.